Annan puolet pakasta minulle. Nosta loppupakka vielä kaksi. No niin, koskita korkean nenän ja uppoit ajatuksesta. Anna minulle kolme Tiedätkö mitä unessa tapahtuu? Sain! Jos sinä olet todella eteen silmänäkijä. Osuin! Minä näin unta ja heräsin juuri, kun lupasit antaa minulle lahjan. Mitäs sinä olet Juksasin sinua. En ole sinua. Hyvä on. Nosta oikein. Anna puolet pakasta. Nosta loppupakka vielä kaksi. No niin, kosketa korkean nenän ja uppoutu ajatuksesta. Tiedätkö mitä unessa tapahtuu? Sait jotain mielestä? Sain! Sinä olet todella äkeri silmänäkijä. Osuit! Minä näin unta ja heräsin juuri, kun lupasit antaa minulle lahjan. Mitä sinä aioit minulle antaa? En minä tiedä, mitä teen sinun unissa. Tiedätkö korkeista? Juksasin sinua. En ole sinua. Hyvä on. Nosta pakka kaksi. Sieltä. Anna puolet pakasta. Nosta loppupakka vielä kaksi. Toinen. No niin, kosketa korkean nenän ja uppoutu ajatuksesta. Tiedätkö mitä unessa tapahtui? Sait jotain mielestä? Sain! Sinä olet todella äkeri silmänäkijä. Osuin! Minä näin unta ja heräsin juuri, kun lupasit antaa minulle lahjan. Mitä sinä aioit minulle antaa? En minä tiedä, mitä tein sinun unissa. Juksasin sinua. En ole selvänäkijä. Hyvä on. Nosta pakka kaksi. Selvä. Sieltä. Toinen. Anna puolet pakasta minulle. Nosta loppupakka vielä kaksi. No niin, kosketa korkean nenän päätä ja uppoutu ajatuksesta. Anna minulle seuraavaksi kolme yritystä. Juuri niin. Tiedätkö mitä unessa tapahtuu? Sait jotain mielestä? Sain! Sinä olet todella äkeri silmänäkijä. Osuin! Minä näin unta ja heräsin juuri, kun lupasit antaa minulle lahjan. Mitä sinä aioit minulle antaa? En minä tiedä, mitä teen sinun unissasi. Korkeista! Juksasin sinua. En ole selvä. Hyvä on. Nosta pakka kaksi. Sieltä. Sieltä. Toinen. Anna puolet pakasta.
Pakka vielä taas. Kerta,